Joo, moikka. Tämä on nyt sit jo kolmas video ja ihan kännykkää, koska ei ollut tarpeeksi tallennustilaa, niin se koko ajan katkesi se niin nyt ei sitten ole taustamusiikkia, mutta niin jatketaan tuko tämänkin videon yle edelleen Jeesuksen veren suoja. Preforte salicanto serponota seradisendor ledekiantos ja Jeesuksen nimessä niin mä siunaan niin kuin sun suunnitelmat ja sun jos sulla on yritys, niin yrityksen ja liiketoiminnan ja sun työn ja sun harrastukset ja sun unelmat ja sun tunteet ja sun ihmissuhteet ja sun perheen ja sun suvun ja krabushan sartando ja sun ikään kuin sun elämän piirissä lähellä olevat ihmiset Jeesuksen nimessä, jopa naapurit, jos sulla on eläimiä, niin eläimet Jeesuksen nimessä. Prekuno sando pesessä, hoparda sando perla de cantos, eli olkoon Jumalan voima, ikään kuin levätkö niin kuin kaikkien näiden asioiden, alueiden, ihmisten yllä, ja niin kuin, että Jumalan henki niin kuin, vaikuttako siellä, ja cabezarto le conta sientes la conta sientes le conta sientes rabolta sendor le de quientos ja ruokkiko ja juottako ja antako kaiken mitä kaikki nämä tarvii. Jumalan henki voi ruokkia myös niitä meidän unelmia ja meidän visioita, meidän näkyä, presolo feta selkeno sandos. Jeesuksen nimessä mä siunaan sitä sun näkyä ja niitä tehtäviä, mitä Jumala on sulle antanut. Ja niin kuin nykyisiä ja tulevia, Jeesuksen nimessä mä siunaan nekin. Ja mä siunaan niin kuin kaikki mitä sun elämässä on tapahtunut niin, että sä alat nähdä kaiken eri tavalla kuin ennen, että sä et enää näe ikään kuin semmoisesta, että mä oon niin epäonnistunut sellaisesta näkökulmasta käsin, vaan sä yhtäkkiä näetkin kaikessa Jumalan käden alusta lähtien tähän hetkeen asti. Ja Brusselto Presanikan tossas, Jumala kosketa kaikkea, Herra, tämän ihmisen elämässä, kaikkea mitä hänen elämässä on tapahtunut, kaikki mitä vaikka kamalaakin on tapahtunut tähän hetkeen asti, niin Jeesus muuta kaikki, anna tulla Jeesuksen veren puhdistus kaiken ylle ja Jumala sun hengen semmoinen kosketus ja sun rakkauden kosketus niin, että Herra, tämä ihminen näkee, että sä oot Jumala ollut kaikessa mukana, että hän ei ole ollut yksin ja että kaikella on tarkoitus ja että hän yhtäkkiä pääsee rauhaan menneisyytensä kanssa ja itsensä ja toisten ihmisten kanssa Jeesuksen nimessä. Mä julistan rauhaa sun ylle, mä julistan sitä Jumalan rauhaa sun ylle ja sun kotiin niin, että siellä voi vallita Jumalan rauha ja myöskin rauhaa niin kuin sun uniin, että sä voit nukkua rauhassa pelkäämättä mitään Jeesuksen nimessä. Prikulno fantos ja mä julistan rauhaa sun perheen ja sun lasten ylle ja sun puolison ylle, sun perheen, suvun, ystävien, lähipiirin, rakkaiden ihmisten ylle ja kotieläinten, lemmikkieläinten tai muiden eläinten ylle Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumala, että sun, mä koen, että jotenkin tuo tämmöinen ajatus, että Jumalan rauha on ikään kuin, lihava. Semmoinen niin kuin fat, semmoinen niin kuin ikään kuin Jumalan rauha on niin semmoinen, että se tihkuu niin kuin sitä öljyä tai semmoista rasvaa, että se tarkoittaa siis sitä, että se niin kuin ruokkii niin kuin yltäkylläisesti kaikki, jotka sitä tarvii. Ja se täyttää niin kuin kaikki tarpeet, ettei tarvita enää mitään muuta kuin Jumalan rauha laskeutuu, niin se on kaikki, mitä ihminen tarvii. Vähän tämän tyyppinen ajatus mun tuli. Niin kiitos Jumala, että anna sen sun rauhan tosiaan laskeutuu Jeesus tämän henkilön ylle ja hänen kotiinsa ja siihen hänen henkilökohtaiseen tilaan, reviiriinsä Jeesuksen nimessä. Santo, ja kiitos, että se Herra voi se sun rauhas Herra seurata tätä ihmistä. Herra, mihin hän menee ja kulkee, että se ei jätä häntä. Krabulo, ferta, selte, sando. Ja että hänen kodissakin voi vallita se sun läsnäolo ja se sun rauha niin, että siellä on valtavan hyvä olla. Että siellä olisi vähän niin kuin voisi ehkä, miltä ehkä pienestä vauvasta tuntuu, kun se on
kohdussa tai sitten kun vastasyntyneestä tuntuu, kun se on äidin sylissä tai jotakin. Prikul oferta sel terto sono kotrebesando rekampistandos. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Core. Mä luulen, että tässä oli nyt kaikki, sä voit niinku yhtyä tähän rukoukseen, jos vaikka välillä pistää paussin päälle ja niinku keskeyttää ja lisätä jo siihen jotakin omaa, jos sä koet, mitä haluat rukoilla niinku itses puolesta ja näin. Okei, mä unohdin, mä siunan myöskin sun rahat ja sun varat niin, että ne lisääntyy, sun pankkitilit, että ne lisääntyy, ne rahat ja ne moninkertaistuu. Ja se ne, mitä sä kylvät ja oot kylvänyt niin kuin henkistä, hengellistä ja aineellista muihin ihmisiin, niin sekin moninkertaistuu ja lisääntyy Jeesuksen nimessä. Muistetaan siunata myöskin niitä meidän varoja, kun mä huomaan, että tai mitä meillä onkaan, tai mä siunan myöskin sun ruuat, mitä sä syöt, olkoon nekin siunatut, ja ettei ne aiheuta, jos siellä on vaikka jotakin vaarallisia ainesosia tai semmoista, että jos joku vaikka on pahentunut joku ruoka tai jotakin, mikä voi olla vahingollista meidän keholle, että sieltä poistuu Jeesus, ne myrkyt tai vahingolliset aineet, mä siunan myöskin ne ruuat, Jeesus, mitä me syödään ja mitä me juodaan myöskin, mutta sitten myöskin niin, että me helposti, niin kuin, jos meillä on jotain asiaa vähän, niin sitten me keskitytään siihen ja puhutaan koko ajan, sit kun on niin vähän sitä ja tätä ja tota, niin Jeesus, että me voidaan alkaakin niin kuin siunata niitä asioita ja julistaa niille, että ne lisääntyy ja kasvaa, niin mä nyt myöskin sillä tavalla siunaan sun rahavarat ja varat ja kukkaron ja Jeesus, kiitos, että siitäkin, niin jos on tähän asti ollut vihollinen, niin siitä voi tulla ystävä, oikealla tavalla ystävä siitä kukkarostakin. Ja Jeesus, kiitos, että sulla on Jumalan loppumattomat rahavarat, Jeesus, ja tosiaan, ja ruokavarat myöskin, Jeesus. Mä siunan myöskin sun ruoan ja ruokavarat, ja mitä sä ruuat ja juomat, että ne riittää, että ne ei lopu, vaan että ne riittää Jeesuksen nimessä. Että voi olla yltäkylläisesti, mitä syödä ja juoda. Kiitos, Jeesus. Niin kuin loppumattomat varastot Jeesuksen nimessä. Prikunnatos, kartelor, astremonokta, iledores, kapitoros, matikora, basher. Okei. Aamen. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Itse asiassa mä koen, että pitää rukoilla vielä tämä. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle armon Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen.